Arvoisat läsnäolijat, kuten tuolta kuvasta näkyy, niin mä olen Markku Heinonen, olen ollut vuodesta 2004 Liedon sotaveteraanien puheenjohtaja. Ja käyn ihan 2 minuutissa läpi, mitä tämä otsikko tarkoitti. Kun talvisota syttyi, niin Liedossa oli 4100 asukasta. Ja noin 600 heistä kutsuttiin palvelukseen. Ja heidät sijoitettiin pääosin näihin joukkoihin, mitkä tässä näkyy. Enkä käy näitä nyt läpi. Ja nämä joukot taisteli Karjalan kannaksella. Jatkosotaan lietolaiset sijoitettiin pääasiassa JR35 ja viestipataljona 33. Ja tämä 33:sta on just kirjoitettu muun muassa uusi kirja, jonka on tehnyt meidän tukijamme ja tutkijamme Riku Kauhanen. Ja nämä joukot taisteli noilla alueilla. Sotien saldo meillä Liedossa oli paljon pienempi kuin teillä täällä Tarvasjoella, kun otetaan huomioon niin kuin väkiluku. Meillä on Sankarihaudalla 76 muistokiveä, mutta se ei pidä paikkaansa ihan täysin. Osa sankarivainajista haudattiin sukuhautoihin ja siksi heitä ei ole tuossa noin. Ja myöskin on, aina voi ajatella, että millä perusteella oli lietolainen, kun kaatui, että siihen on olemassa erinäköisiä perusteita. Sitten lottia Liedossa oli 160 ja heistä komennuksilla vuosittain oli 450 henkilöä. Ja tämän haluan puhua sen tähden, että ettei jää harhakuva, että näin ei kuitenkaan ollut kaikkialla ja kaikilla lotilla. Mä olen tutkinut nyt, niin vaimon täti oli lottana ja hän oli yhteen putkeen 3,5 vuotta rintamalla. Ja tehtävät koko ajan tuli vaativammaksi. Ensin hän oli rajatoimistossa, sitten hän oli keskuskenttäpostikonttorissa, sitten ilmasuojelussa ja viimeiset 2 vuotta hän oli prikaatin yhteyslotta armeijakuntaan. Niin ihan samalla tavalla lotalle naiselle oli tällainen nousujohtoinen ura mahdollinen siellä sota-aikana. Ja sitten kun miehet lähti rintamalle, niin kaikki hommat jäi naisille, nuorille ja vanhuksille. Ja se on niin kuin hyvin sanottu esimerkiksi maatiloilla, niin sieltä vietiin miehet ja hevoset. Ja loput hommat jäi naisille, nuorille ja vanhuksille. Ja se oli pitkä aika. Lietolaiset sotatieni, meillä on Suomen parhaat nettisivut, voin ihan varmasti luvata näistä sota-asioista. Tämä sama tutkija Riku Kauhanen on tehnyt jatkosodasta niin 2 viikon jaksoissa, mitä lietolaisten sodassa tapahtui. Se löytyy Liedon museon sivuilta ja kokoelmat, tutkimus lietolaiset sodassa. Ja sitten kun me saatiin siihen museovirastolta 10 000 euroa avustusta, niin he sanoivat, että he ei anna avustusta, jollei synny erikseen sotakouluille versiota. Ja näin ollen siellä on myöskin sotakouluille, löytyy tuolta Liedon museon tietojen alta. Ja sitten on tietenkin meidän omat sotaveteraanien kotisivut, josta löytyy paljon tarinoita. Mutta kellään muulla ei ole Suomessa tuollaista kronologista 2 viikon jaksoissa olevaa tarinaa. Olin vuonna 1990 töissä sotilasläänin esikunnassa ja silloinen kenttärovasti Kari Vappula teki siviililääninhallituksen edustajien kanssa tuollaisen esitteen kuin Kantti kesti. Ja sen esitteen tarkoitus oli kertoa, miten naiset ja nuoret pärjäsivät sota-aikana, kun ne miehet ja hevoset vietiin pois. Ja se oli 26 vuotta mun pöytälaatikossani se esite, ja kun Suomen 100-vuotisjuhla lähestyi, niin päätin tehdä sitten PowerPoint-esityksen, ja se on niin kuin pääasiallinen pohja sille, mitä aion tänään puhua. Tietenkin olen saanut koko ajan täydennystä, ja otan mielelläni teiltäkin, kun sanotte, että sulta puuttuu tuosta tätä ja tätä, niin mielelläni täydennän aina esitystä. Kun olin pitämässä lottien seminaarissa tuolla Turussa, niin sain aika montakin lisäystä. Yleensä kerrotaan, että uhrin ansiosta lippu liehuu. Että vain se, että joku kaatui sodassa, niin sen tähden meillä on mahdollisuus
vetää siniristilippu salkoon. Ne, jotka kaatuu, antoi tietenkin kaikki kalleimman uhrin, mitä voi antaa. Mutta jokainen ikäluokka antoi oman uhrinsa sota-aikana. Ja sen tässä aion niin kuin tavalla tai toisella kertoa. Ja tämä kansa joutui venymään aivan äärimmäisiin ponnistuksiin, yhteisvoimin ja kaikki henkiset voimavarat oli koottava, niin aineelliset samoin tavoin. Tuli sellainen kansallinen talkootyö, huoltotyö ja siitä tuli tällainen valtakunnallinen liike. Ja sadat järjestöt ja sadat tuhannet kansalaiset osallistui tähän näin. Naisten rooli sodassa, sitä on puhuttu aika vähän. Yksi rouva Loimaalla sanoi mulle, kun mä pidin tätä esitystä, että eihän voinut edes hengittää, kun niin harvoin puhutaan naisista, että oli pakko kuulla kaikki. Ja se on kyllä ihan totta, että liian vähän on puhuttu siitä, mitä naiset teki sota-aikana. Naiset suojelee elämää. Miehet keskittyy sotimiseen, kulkevat siellä taisteluhauroissa tai sitten taaempana rintamalla. Ja naiset vastasivat pitkälti kokonaan tämän arjen pyörittämisestä. Kaikki yhteiskunnan normaalitoiminnot piti saada jatkumaan. Sieltä mistä mies poistui, sinne piti kouluttaa nainen niin, että pystyttiin jatkamaan. Ja sen lisäksi 10 000 naiset lähti vapaaehtoisesti rintamalle auttamaan kotimaata ja auttamaan ennen kaikkea että miehiä siellä. Ja tähän mennään kohta vähän syvemmälle. Naisten pitää kannustaa miehiä, kannatella heitä ylhäällä. Kun he tulee lomalle, niin ei se mies niin innolla sinne etulinjan poteroihin takaisin lähde. Naiset ruokkii, juottaa, vaatettaa, huolehtii miesten töistä, lapsista, evakuoiduista, vanhuksista, ilmavalvonnassa, sodassa vammautuneista, kaatuneista, jopa sotavangeista. Se on valtava laaja skaala. Naiset piti yllä miesten taistelutahtoa ja uskoa hengissä selviytymiseen ja tämän kaiken keskellä pelättiin maan itsenäisyyden menettämistä, mikä olisi ollut tietenkin kaikkein pahin. Pelättiin ilmapommituksia erityisesti kaupungeissa. Pelättiin sitä kaikki karmeinta, että se pappi kääntyy meidän risteyksestä meille ja tulee kertomaan, että sinun poikas taikka sinun miehes on kaatunut. Ja tämä oli niin kuin jokapäiväisessä elämässä sellainen, joka oli erityisesti siellä naisten mielissä, kun he venyivät äärimmilleen pitääkseen tämän maan pystyssä. Naiset kurssitettiin pyörittämään sotatarviketeollisuus. Naiset korjas pommitusvaurioita. Tuosta sotatarviketeollisuudesta esimerkiksi vielä, niin naiset oppi jotkut tehtävät siellä teollisuudessa niin hyvin, että niihin ei enää koskaan sen jälkeen otettu miehiä. Naiset teki tiiliä. Oli ammuslataamolla valmistamassa granaatteja. Olivat jopa desanttivahteina. Aseen kanssa desanttien perässä. Lottasväärd oli naisten vapaaehtoinen maanpuolustusjärjestö, joka tuli suojeluskuntien tueksi. Tällainen perustettiin vuonna 18. Ja vuonna 21 oli koko maassa. Ja tekivät, lotat teki sen lisäksi, että olivat niin tuolla rintamalla, niin kotirintamalla, niin laajaa sosiaalista työtä. Ja enimmillään järjestössä oli 232 000 henkilöä, ja se on Eurooppa varmaan, jollei koko maailman suurin vapaaehtoinen maanpuolustusjärjestö. Ja se lakkautettiin Moskovan välirauhan sopimuksen nojalla marraskuussa 1944. Muita järjestöjä. Niin Lottasväärdin ohella sotaponnisteluihin osallistui Sotilaskotiliitto, Suomen Punainen Risti, Marttaliitto, Maatalousnaiset ja Sosiaalidemokraattinen Työläisnaisliitto. Me oltiin eilen
on Timon kanssa haastattelemassa 97-vuotiasta rouvaa, joka oli ollut sotilaskotityössä sota-aikana. Hänellä oli tammenlehvän tunnus. Hän oli 2 vuotta ollut siellä rintamalla niin pitämässä sotilaskotia, myymässä siellä tavaraa miehille. Ihan samalla tavalla muiden järjestöjen edustajia oli siellä rintamalla. Lotat erottu siitä, että niillä oli tietenkin se uniformu. Heillä oli tiukat säännöt. Hiusten piti olla nutturalla ja paljaat sääret ei saanut näkyä. Liian seksikäs ei saanut olla. Ja sitten niin esimerkiksi tälle minun vaimon tädille niin on Fanni Luukkonen, lottakenraali, kirjoittanut valtuutuksen, että hänen pitää valvoa lottien siveyttä. Ja jos lotat ei noudata siveyttä tarkkaan, niin lotat pitää lähettää kotiin. Ja näillä muilla järjestöillä, niin heillä ei ollut mitään uniformuja tai muuta, niin ei se kuri ollut samanlainen. Eikä ollut selkeitä sääntöjä, siis tällä tavalla niin kuin lotilla. No mitä naisten tehtäviä talvisodassa, niin tuossa on nyt lueteltu. Tuolla oikeassa reunassa on aina se, että paljonko niitä oli talvisodassa rintamalla. Niin oli lääkintälottia, olivat siellä hyvin lähelläkin etulinja JSP:llä. Oli muonituslottia ihan samalla tavalla lähellä etulinjaa muonittamassa miehiä. Nämä varuuslotat, 18 000, josta 3 600 rintamalla, niin he korjasivat vaatteita. Rintaman takana oli muun muassa pesulajunia. Siellä junissa he pesivät vaatteita. Ruotsista lahjoitettiin 11 pesulaambulanssia. He pesivät ambulansseissa vaatteita. Ja yksi aika kaikki tiukin paikka, mitä nämä varuuslotat teki, niin ne piti yllä näitä kaatuneiden evakuointikeskuksia. Naiset ottivat ne siitä kasasta, jäätyneet miehet, uhrit, sulattivat, pesivät, vaatettivat niin, että olivat valmiina lähetettäväksi kotikunnan multiin. Naiset teki siellä kekeissä kaikki muut, paitsi miehet hoiti sen arkuttamisen. Se oli kokonaan naisten käsissä koko toiminta. Sitten kanslialottia 1700, ilmavalvontalottia. Näitä tietenkin oli sekä, jos ajatellaan, niin Turussa kuin rintamallakin. Ja rintamalla 2600. Ja tässä kohtaa voi sanoa, kun meillä on noin 620 sankarihautausmaata Suomessa, niin siellä on 400 naista sankarivainajaa, jotka ovat sitten kaatuneet juuri näissä. Niin arvelisin, että pääosa on ollut ilmavalvontalottia, kun vihollisen ilmavoimat aina niin kuin vihas näitä ilmavalvontatorneja. Mutta sitten tietenkin suurin lääkintälottia, muonituslottia, he ovat olleet suurimmassa vaarassa. Sitten kaupungeissa väestönsuojelulotat auttoivat paljon, kun tuli ilmahälytyksiä. Ei ihmiset päässeet pienine lapsineen, kaikkine muineen sinne suojaan, niin nämä lotat auttoi siinä. Vielä sitten voidaan ajatella, että mikä oli tämä apu rintamalle. Eli kun tämä naiset vahvasti oli mukana tuolla sodassa, niin se mahdollisti yhden lisädivisioonan perustamisen niin sotatoimiin. Eli noin 20 000 miehen divisioonan voitiin laittaa jonnekin sen tähden vahvistamaan puolustusta, että naisia oli niin paljon auttamassa tuossa rintamatöissä. Ja sitten ne naiset, jotka täällä olivat ja heillä ei ollut maatilaa hoidettavana tai jotakin muuta, niin monet osallistuivat talkootöihin. Ja esimerkki, täälläkin varmaan Tarvasuojella, mutta Liedossa siellä Säterin tilalla, niin siellä ja kahdessakin paikassa, niin siellä leivottiin joka ainoa päivä. 7 lottaa teki leipää ja sellaista neliskanttista kovaa, joka oli maustettu kuminalla. Ja niitä lähetettiin, oliko se 3 kertaa viikossa lähetettiin niin rintamalle niitä leipiä.
lähetettiin ruokapaketteja, kudottiin sukkia, kirjeitä. Ja omalla tavalla tämä myöskin auttoi tuolla miesten päässä. He tajusivat, että heillä on tuki, koko kotirintaman tuki mukanaan. Sitten mennään näihin nuoriin. Mä aina mietin, että mitä kaikkia töitä toi tämän päivän jääkiekkoilija, joka harjoittelee 5 päivää viikossa, sellainen 15-vuotias nuori, niin pystyisi tekemään. Ja voin todeta, että pystyisi kyllä tekemään valtavasti töitä. Ja nuorten osuus sotien aikana oli todella suuri. Tässä on, käsitellään nyt vuotta 1943, joka oli talkootoiminnan huippuvuosia. Tällöin noin 300 000 nuorta osallistui tähän vapaaehtoiseen toimintaan. Ja nuoret keräsivät luonnontuotteita, eli pihka, puntapää, siemen, sieniä, marjoja, patunlehtiä, voikukajuuria, kuusihakoja ja niin edelleen. Jätepaperia, kumia, lumppuja ja ruokatarvikkeita kouluruokaa varten. Kaikkea piti kerätä. Kaikesta oli pula. Nuoret järjesti romurynnistystä. Nurkista kerättiin kaikki romut ja sanottiin, että tarvitaan sotateollisuudelle. Osallistui nuoret niin näihin maatalous- ja uittotöihin. Ja siksi koulut loppui toukokuun puolivälissä ja aloitettiin lokakuussa, jotta nuoret pystyivät olemaan maatiloilla eri paikoissa töissä. Sitten oli, tämä on hyvä esimerkki, tämä viimeinen tässä, oli koko ajan tämmöisiä talkoita ja kilpailuja. Niin alle 15-vuotiaiden sarjassa tällainen jepualainen tyttö noukki 1407 kiloa puolukkaa kuukaudessa. Laskettiin kerran, että se on 46 kiloa päivä. Ja hän voitti sen sarjan ja palkintoina, valtakunnalliset palkinnot oli polkupyörä, vasikka, karitsa, porsas, kaniiniperhe ja 700 lakritsapalkintoa. Tämän päivän nuori voisi olla pikkusen ihmeessä, kun on hyvin netissä pärjännyt kisassa ja vasikka tuotas pihalle. Ja jos se ei päässyt palkinnoille, niin kaikki sai tämmöisen talkoohenkisen lapion. Ja se oli niin kuin merkki siitä, että on osallistunut näihin talkoisiin. Sitten mä en ole näitä laskenut, nämä on siinä vuoden 90 paperissa, että paljonko ne nuoret nyt sitten niin kuin teki näitä hommia, niin metsämarjoja keräsivät 930 kilometriä pitkä jono 10 litran ämpäreitä kiinni toisissaan. Sitten keräsivät sieniä 9 miljoonaa kiloa ja tekivät polttopuita 1000 kilometriä pitkän 3 metriä korkean pinon. Keräsivät käpyä ja 5600 rekkakuormaa. Siihen aikaan kyllä rekkakuorma oli vähän pienempi kuin tänä päivänä. Ja sitten lumppuja, valtavia määriä. Rahallista arvoa on tietenkin vaikea määritellä, mutta esimerkkinä se, että vuonna 1943 vietiin 9 miljoonaa kiloa puolukkaa ulkomaille. Ja vastineeksi sillä saatiin 25-30 miljoonaa kiloa viljaa. Ja se oli noin 300 000 henkilön vuotuinen korttiannos. Että kyllä se on todella suuri määrä. Et joku on yrittänyt laskea noita tunteja, niin talkoitöiden määrä tilastojen mukaan oli noin 18 miljoonaa tuntia, mutta tämä on tilastojen mukaan. Et jos nyt ajatellaan, niin vielä sitten ne naiset, mä hyppään vielä takaisin sen verran naisiin, jotka sitten ei ollut vapaaehtoisessa työssä, taikka ei ollut maatilaa tai muuta, niin sitten voitiin määrätä työvelvollisuudella töihin sinne ja tänne ja tänne. Että ei ne naiset nyt varmaan ensimmäiseksi ilmoittautunut, että mä haluan tekemään granaatteja tonne tehtaalle, vaan valtio käski sinne. Muita ei ollut. Tuossa käsiteltiin nyt noiden nuorten ja naisten uhria sota-aikana. Mitä oli nämä pikkulotat?
Ne oli 8-16-vuotiaita tyttöjä. Ja ne joutui sota-aikana niin nuoresta iästä huolimatta niin varsin vaativiin tehtäviin. Ja ne oli apulaisina sairaaloissa ja kanttiineissa ja auttoi varusjaoston lottia. Ja koska sota-aika oli noin pitkä, niin hyvin moni noista vanhemmista ehti sitten jo rintamalle ihan lottatöihin. Että pikkulotista siirtyi varsinaisiksi lotiksi. Ja lakkautushetkellä noin 50 000 jäsentä oli pikkulotissa. Tämä oli pikkulottien uhri, se minkä he antoivat. Mitä olivat sotilaspojat? Niin 10-18-vuotiaita poikia, joita koulutettiin kriisitilanteita varten. Ne osallistui ilmasuojeluun, lähetti tehtäviin, yleisiin avustustehtäviin ja ne olivat myöskin, toisinaan annettiin näille pojille ase ja desanttien perään. Ja näiden poikien nuoruus meni hyödyllisissä töissä, mutta oli se melkoista seikkailua. Mutta yleensä näiltä nuoremmilta ainakin, noin vanhemmat tietenkin ehti rintamalle, mutta noilta nuoremmilta jäi kokematta niin rintamaolot ja ne kauhukokemukset. Sitten sotaorvot. Sotilaspoikien uhri oli tuo. Sotaorvoista niin talvi- ja jatkosodassa henkensä menetti noin 90 000 henkilöä. Ja heistä moni oli myöskin perheellinen jo, vaikka nuoria miehiä paljon kaatui. Sotaleskiä jäi noin 30 000. Ja noin 55 000 lasta jäi sotaorvoksi. Ja tässä on sotaorpojen uhri. Eivät ole koskaan nähneet isäänsä esimerkiksi tai näin. Sitten tänä päivänä, kun avaatte television, niin kyllä tulee pakolaisleiriltä kuvaa. Tämä pakolaisuus oli suomalaisille todellisuutta silloin sota-aikana. Ja sodan jaloista turvaa Ruotsiin, Norjaan, Tanskaan, niin siirrettiin noin 70 000 lasta. Ja ne olivat näitä sotalapsia. Yleensä ne oli alle 12-vuotiaita lapsia, taikka sitä äitinsä kanssa sylilapset. Neljäs osa tästä 70 000 jäi sinne kohdemaahan. Ja minkälainen se heidän elämänsä, kun he sinne meni? Ensinnäkin sulla on lappu kaulassa, kuka sä olet, ja sut otetaan johonkin perheeseen, ja sitten niin sut viedään kotiin, ja mitä ensimmäiseksi tehdään? Sut riisutaan, ja poltetaan sun vaatteet, ja poltetaan sun nukkes, jotta ei tule ainakaan mitään tarttuvia tauteja sieltä Suomesta sotatantereelta. Sen jälkeen sä menet perheeseen, jossa kukaan ei osaa puhua sun kieltäs, sä et ymmärrä mitään, sulla annetaan vaatteita, näytetään huone. Monessa ruotsalaisperheessä odotettiin, että saisiko suomalaisen pojan, kun ei ole talolle jatkajaa. Jos sieltä tulikin tyttö, niin se ei välttämättä ollut mikään toivetila. Toisilla on hienoja kokemuksia tästä sotalapsiasiasta, jotka ovat kokeneet sen, mutta ei lähellekään kaikilla. Se, että monet suomalaiset äidit ja isät toivoivat, että voisiko heidän lapsi jäädä sinne. Oli paljon lapsia perheissä, ajateltiin, että saataisiin tälle yhdelle parempi elämä, kun hän voisi jäädä tuonne Ruotsiin. Ja näinkin oli. Se on vaikea tänä päivänä ajatella, että äiti ja isä toivoo, että lapsi voi jäädä sinne. Mutta se on ihan luonnollista. Ja sitten jos lapsi tuli takaisin, hän tuli sieltä hyvinvoivasta Ruotsista tänne köyhään Suomeen. Ensin, kun kävelet laivasta alas, niin äiti ja isä me ei meinaa tuntee, kuka sä olet. Ja sitten tänne todella köyhiin olosuhteisiin sodan jälkeiseen Suomeen. Taas on katkaistu kaikki siteet taakse.
kaikki suhteet ja siteet. Sitten niin Karjalassa kotinsa menettäneet siirtyivät sitten evakkoina tänne Suomeen. Heitä oli hieman vajaat 500 000. Ja yleisesti voidaan sanoa, että se meni hyvin. Meillä ei perustettu yhtään pakolaisleiriä Karjalasta tulleita varten. Kaikki tuotiin seurojen taloille, kunnan taloille ja sitten siitä eteenpäin. Mutta jos sanon, että meni hyvin, niin valehtelen ihan varmasti. Jokaisen ihmisen kohtalo on traaginen, kun sä joudut kotis jättämään ja sä lähdet joko repun kanssa tai sulla on hevosen reki, joka on täynnä tavaraa, niin sielläkään ei paljon ole. Karjaa saattoi olla sitten myöskin mukana. Mutta kyllä jokaisen ihmisen tarina on traaginen, joka joutui kotinsa jättämään. Jokaisen numeron takana on ihminen. Ja esimerkkinä otettakoon, että Lietoon, jossa oli se 4000 asukasta, niin tuli 983 siirtolaista. Se on aika iso määrä näin pieneen kuntaan ja sitten aika hyvin heidät keskitettiin. He rupesivat elämään myöskin ensin omaa sosiaalista elämäänsä ja sitten liittymään tähän muuhun yhteisöön. Ja Esko Laine referoi tässä juuri erästä kirjaa, kun 12-vuotias tyttö sai tehtäväkseen tuoda Petsamosta karjan oulaisiin. Ja se tyttö toi ne lehmät muiden naapurin lasten kanssa. Kaikilla oli omat lehmät, mitä piti sieltä taluttaa. Ja matka on 500 km ja tytölle ei ollut kenkiä. Niin pidän sitä kyllä aika kovana saavutuksena. Jos tultiin Karjalasta, niin tilanne oli se, että sä pääsit jossakin vaiheessa junaan tai lauttaan sen karjan kanssa. Jos sä olit Itä-Lapissa, niin riitti, kun menit Ruotsin rajan yli. Mutta Petsamosta ei tulla kuin läpsytelle 500 km oulaisiin. Mitä sota-aikana, niin sota-aikana oli pula kaikesta ja kaupungeissa oli nälkä. Ihmisillä ei ollut ruokaa. Täällä maaseudulla ei nähty nälkää. Täällä oli maataloja ja täällä pystyttiin kasvattamaan itse ja täällä oli karjaa. Niin oltiin todella huonossa jamassa. Alkoi säännöstely syksyllä 1939, joka koski kaikkea. Ja kaikki eniten se näkyi elintarvikkeiden säännöstelyssä, joka jatkui tuonne 50-luvun alkupuolelle saakka. Kahvi oli viimeinen säännöstelyssä, tai korttituote, mikä sitten vuonna 1954 vasta vapautui. Ja tämä antaa kuvan siitä, mitä kaikkia piti säännöstellä vuosina 1941-1943. Lähes kaikki elintarvikkeet, kun eläinten luutkin oli säännöstelyssä. Vaatteista niin muun muassa ompelulanka oli säännöstelty. Asuntojen lämmitys, lämpimän veden jakelu, poltto- ja voiteloaineet, jäteöljykin oli säännöstelty. Ajoneuvojen renkaat, rengas- ja metalliromu ja tietenkin kaikki nautintoaineet. Alkoi korttipeli. Kaikille jaettiin 51 erilaista korttia. Ja näitä vastaan saattoi ostaa sitten säännöstelyalaisia tuotteita ja tarvikkeina. Ja kansahuoltoministeriö tiesi, paljonko ihminen tarvii. Sitä ei tarvinnut kertoa kellekään. Mutta sinänsä tarvi kertoa. Mä olen just nähnyt sellaisen lapun, että kun sä hait noita kortteja, niin sun piti muun muassa kertoa, jos olit maatalosta, että kuinka paljon teillä on karjaa ja kuinka monta lehmää on juuri nyt ummessa ja aivan kaikki asiat, kuinka monta vasikkaa ja kaikki asiat piti ilmoittaa kansanhuoltoministeriölle. Korttiannos oli todella pieni henkisen työntekijälle ja
koululainen on semmoinen samanlainen henkisen työn tekijä ja näytän sen tuossa kohta. Ruokavalio täydennettiin perunalla, mutta jos muistatte nuoruuden, minäkin muistan sen, niin perunathan paheni tuolla kaupungeissa keväällä. Ei siellä ollut niin kuin kunnon perunoita enää. Ja sinänsä hienoa, että valtion johto tajusi, että vaikka varaa ei olisi ollut, niin pakko oli välillä nostaa annoksia mielialan nostamisen vuoksi. Tuossa on lietolaisen Elli Seppälän sokerikortti osuusliike Maapohjasta ja 10,5 annosta on haettu. Siinä on kuitti, että kun mies on lähtenyt asepalvelukseen, niin hän on palauttanut noi ostokortit. Tuossa on se, mikä oli henkisen työn tekijän ja koululaisen niin kuin korttiannos elintarvikepuolella. Niin maitoa 2 desiä päivä, voita 150 grammaa kuukaudessa, lihaa 433 grammaa kuukaudessa. Ja sit on sokeria ja toi tupakka nyt ei välttämättä kuulunut nuorille, mutta se on henkisen työntekijöille. 4 laatikkoa kuukaudessa. Niin kyllä tämä on todella kevyt ja köyhä tämä annos. Säännöstely jatkuu ja alkoholi oli tietenkin, niin kuin tiedätte, niin säännöstelyn kohteena. Ja kahvin tuonti loppu 42. Vasta keväällä 46 tämä Herakles tuli Turkuun ja on ollut mulla luennolla tässä monia ihmisiä, kun sanoi, että he oli katsomassa, kun Herakles tuli Turun satamaan. Mutta vasta vuonna 54 loppu kahvin säännöstely. Autoihin sai moottoriöljyä, kun luovutti vanhan öljyn. Lämmintä vettä kerrostaloihin, niin vuodesta 41 alkaen, niin vai joka toinen perjantai. Ajatelkaa niitä tämän päivän nuoria, kun ne lutraa itsensä siellä 10 minuuttia kuumassa suihkus. Sitten tässä tulee se työvelvollisuuslaki, mitä vihjasi jo sinne naisten kohdalla. Niin voitiin määrätä tekemään maanpuolustukselle tai väestön toimeentulolle tärkeää tai talouselämän ylläpitämiseksi välttämätöntä työtä. Niin tällä saatiin ne loput ihmiset töihin, jotka eivät olleet vielä johonkin muuhun sitoutuneet. Ammattimiehet oli rintamilla ja sotatarvikkeiden teko- ja raaka-ainepula vaikeutti ja 10% teollisuudesta ja maasta oli sodan jaloissa. Kaarlo Kojo tuolta Liedosta on tehnyt tällaisen tutkimuksen, että paljonko Karjalan alueen taloudellinen merkitys Suomen kansantaloudelle oli ennen talvisotaa. Ja nämä on niin kuin prosentteja Suomen vastaavista kokonaisarvoista, niin esimerkiksi sellun tuotannosta 25%, sitten niin puustosta 9%, peltopinta-alasta 10%, teollisuuden koko tuotannosta 10% ja kansantulo-osuudesta 12,5%, maa leipäviljasadosta 12%. Niin se on valtava määrä, mitä nämä Karjalan alue merkitsi Suomelle ennen talvisotaa. Alkoi tietenkin mustan pörssin kauppa. Ja valtio koitti julistaa, että salakauppias on yhteiskunnan tuholainen ja että heikennetään puolustusvalmiutta. Mutta se oli aika luonnollista, että annosten niukkuuden vuoksi näitä sääntöjä koitettiin rikkoa koko ajan. Lietolainen veteraani, joka on linja-auton kuljettaja, kertoi mulle, että hän meni Turkuun ja poliisit pysäytti siinä nykyisen, missä nykyään on tämä ohikulkutie, niin siinä kaikki autot ja katso, ettei lietolaiset ja tarvasjokilaiset mene vaihtamaan lihaa kaupungissa johonkin muuhun. Niin hän sanoi, että yhden kuorma-auton lavan alle oli naulattu kokonainen sianruho. Ja se poliisi huomasi sen ja se ruho ruvettiin irrottamaan siinä.
siinä auton alta pois. Ja sitä ei päästy vaihtamaan Turkuun muihin tarvikkeisiin. Ja Turussa olisi lihasta maksettu aika paljon. Aika moni tänä päivänä meistä niin koittaisi saada omalle perheelle ruokaa. Että mun on ihan turha tässä julistaa, että ne oli rikollisia, jotka hoiti mustaa pörssiä. Varmaan olisin tehnyt itsekin. Sitten tuli korvikkeet ja keinot käyttöön. Niin Turun Sanomissa vuonna 1941 lukee, että kahvin korvike on nyt voikuka juuri, koska viljaa ei voida enää käyttää, tuhlata tähän kahvin valmistamiseen. Ja sitten tuossa näkyy, mitä sille pitää tehdä, että voikukajuuret pestiin, paloteltiin, kuivattiin, paahdettiin mierosuunilämmössä ja jauhettiin kahvimyllyssä. Laitettiin sikuria joukkoon, että saatiin kahvi tummemmaksi. Muuten se olisi ollut ihan teen väristä. Sitten tässä on näitä muita korvikkeita. Tammenterhot, ne oli ruokana ja tupakka korvattiin kessulla ja vaatteet oli keinoja, paperitekstiilejä ja ikkunanverhot saattoi olla paperista ja kengät ja polkupyörävanteet ja renkaat niin puusta ja sitten häkäpönttöautot, jotka kulki suoralla ja alamäessä hyvin, mutta ylämäkeen huudettiin matkustajat työntämään. Tämä sama sukupolvi, niin naiset kuin miehet, joutui sitten jälleen rakentamiseen ja maksamaan näitä sotakorvauksia. Paljon on kerrottu, että nämä sotakorvaukset nosti Suomen talouden ja teollisuuden pystyyn. Suomi on ainoa maa maailmassa, kun on maksanut sotakorvauksensa. Rajan yli kuljetettiin 8 vuoden aikana 345 000 junavaunullista tavaraa. Ja sen lisäksi mitä meni laivoja ja kaikkia muuta. Sitten mä löysin tällaisen turkulaisen kirjan just ihan uusi. Siinä on ajateltu, oli otsikkona, että Turku 3945. Ja tämmöiset tutkijat on sen juuri tehneet. Ja ajattelin, että kerron teille, mitä koulunkäynti vuosina 3945 oli Turussa. Se on aika helppo siirtää 20-30 kilometriä tänne päin. Ensinnäkin lyhennettiin lukuvuosia, supistettiin oppimääriä. Ja vaikka mulla lukee tuolla viimeisenä kohtana, niin sanon se heti alkuun, että jos sun piti käydä 4 vuotta koulua, niin se hyväksyttiin 2 vuodessa. Niin paljon supistettiin kaikkea. Oppilaitosten tilat oli sotaväen käytössä, inkeriläisten käytössä, saksalaisten käytössä, kaikessa muussa käytössä. Ei kouluja voitu pitää, ei ollut tiloja. Henkilökunta oli isänmaan palveluksessa, opettajat ja oppilaat maataloustöissä, pojat sotilaspojissa ja tytöt lottina ja pikkulottina. Ja sitten kouluhallitus antoi luvan, että nämä keräykset, mitä äsken otin tuossa esille, niin niitä saatiin nyt tehdä kouluaikana. Karjalaislapset, kun sieltä jo lähtivät, tuli evakkoon porukka, niin aiheutti 11 lisäluokkaa Turkuun. Kouluihin 11 lisäluokkaa. Moskova, Rauha ja Hangon vuokra-alueen vuoksi niin 1700 suomalaista opettajaa menetti työpaikkansa. Ja 18 näistä opettajista tuli Viipurista Turkuun opettajiksi. Käytösrikkomukset lisääntyi. Todettiin, että tämä johtuu sodasta kaikki, että antaa nyt mennä vaan, koitetaan kestää. Noin 2500 oppilasta ja satoja opettajia niin lähti muualle Turusta. Sanottiin, että menkää Tarvasjoelle, menkää Lietoon, menkää tuonne maalle jonnekin. Siellä on tilaa käydä koulua. Siellä menkää sinne. 2500 oppilasta ja satoja opettajia lähti. 700 turkulaista lasta, oppilasta lähti sotalapsiksi. Sitten mikä minutkin yllätti aivan täysin, niin vuonna 1943 keskellä sotaa, niin annettiin laki ilmaisesta kouluruuasta. Ja ei olisi uskonut, että
sota-aikana Suomen valtio tekee tällaisen päätöksen, mutta näin oli ja varmaan sen tähden, että haluttiin taata lapsille ruokaa. Että ne lapset jaksaa. Kaupungeissa ei kotona ollut ruokaa. Ja palaan tämän esityksen jälkeen siihen, että mitä sitten saattoi olla, mitä oli Tarvasjoki 39-45 tai mitä oli Lieto 39-45. Niin tässä kirjassa on käyty kaikki elämän toimialat läpi. Mitä oli Turku 39-45? Olisiko meidän hyvä tietää, mitä täällä meillä on tapahtunut silloin 39-45? Kun naiset piti Suomea pystyssä sota-aikana, niin oletettiin, että naiset selviytyy kaikesta positiivisesti ja tarmokkaasti. Ja kenttäpostissakaan, kun lähetettiin kotirintamaan ja rintaman välillä, niin ei saanut kertoa huonoja asioita. Piti kertoa vaan kaikkia hyviä juttuja. Piti välittää, että kaikki on hyvin. Ruikutus olisi ollut melkein niin kuin rikos. Menetykset ja uhkat yhdistivät. Naisten niin oli oltava äiti, aviovaimo ja miniä. Oli seistävä omilla jaloillaan ja tunnusomaista oli sopeutuminen ja joustaminen. Piti olla hyvä työihminen. Ja eikä ollut helppoa sodasta palanneiden miestenkään kanssa, niin kuin voitte arvata. Toisten mielenterveys oli järkkynyt, kärsittiin alkoholiongelmista, sotavammoista ja painajaisista, ja sopeutuminen vei toisilta niin todella pitkän aikaa, ja eikä kaikki päässyt koskaan niistä yli. Ja meillä oli Suomessa niin tämä elämä köyhää ja hyvin vaatimatonta 50-luvulle saakka. Ja 50-luvullakin lasten vaatteita pienennettiin ja suurennettiin ja kankaita käännettiin ja taas oli kaikki niin kuin uutta. Suomalaisten naisten velvollisuuden tunto, uhrautuvaisuus, epäitsekkyys, sitkeys, monitaitoisuus ja uutteruus kertoo varmaan parhaiten rakkaudesta omaan perheeseen, sukuun, kotikuntaan ja isänmaahan. Omalla toiminnalla, sotien aikana ja niiden jälkeen, niin naiset toi julki sisimpänsä tuntoja ja arvoja. Mikään vaivannäkö ei ollut liikaa, silloin kun tahdottiin turvata koti, kontu, lapset ja muut rakkaat. Mitä ei olisi tehty rintamalla olleiden eteen? Ja näin voidaan todeta, että suomalaiset kesti pitkän sota-ajan äärimmäisin ponnistuksin ja kantti kesti ja kestää edelleen yhteisvoimin. Kiitoksia. Ja mielellään voidaan keskustella, mutta haluaisin näyttää teille tästä. Kun meillä on tällä viikolla ollaan perustamassa Lietoon tällaista veteraaniperinnetoimikuntaa, niin näytän teille nopeasti, jos vaan kenelle sopii, niin tämän, mitä ollaan perustamassa, ja sitten näytän, että miten me ollaan tässä mukana. Nuorten velvollisuus on kotirintama. Sotilas- ja kotirintamaperinteen vaaliminen, säilyttäminen ja siirtäminen. Ja nyt sitten juuri tämän perusteella, mitä tässä äsken puhuttiin, niin nämä sopii niin valtavan hyvin yhteen. Haluttaisiin tietää, mitä täällä on tapahtunut ja vielä haastatella niitä ihmisiä, kun on mukana ollut tuossa elämässä. Ja toimikunnan tehtävänä on tietenkin tukea veteraaneja, sitten veteraaniperinteen siirtäminen, vaaliminen, tallentaminen, julkaiseminen. Ja Liedon kunta on kaikki tärkein perinteen siirtäjä kouluissa nuorille. Ja kunta on täysin sitoutunut tähän mukaan ja seurakunta. Ja sitten me on pidetty
täällä sellaisia tilaisuuksia, jossa on kerrottu, että kaikki mahdolliset yhdistykset, jotka haluaa tulla, niin saa tulla mukaan. Ja tämä noudattaa tämä toimikunta niin kunnan ja seurakunnan strategiaa ja arvoja. Yhtään ei mennä kunnan eikä seurakunnan arvoja tai strategiaa vastaan. Tämä on kuntalaisten yhteinen asia ilman näitä kaikkia, joita äsken puhuin tässä näin. Ellei nämä kaikki olisi näitä uhrejaan antaneet, ei pelkästään ne sotilaat siellä edessä, niin ei me tässä oltaisi. Kalervo on ollut mun mukana tässä koko ajan. Me on yhdessä tehty vuosikaudet näitä toimintaa. Ja tarkoitus ei ole siirtää veteraaneista huolenpitoa kenellekään muulle. Että sitä varten ei pyydetä ketään muita mukaan. Vaan kerätään, vaalitaan, siirretään. Muita siirtäjiä koulun lisäksi voi olla esimerkiksi martat, maatalousnaiset, reserviupseerit, sotaveteraanit. Silloin kun se sopii kouluille. Mutta koulut on ne kingsit, ne sanoo milloin niitä tarvitaan. Sitten kaikki tämä toimikunta hoitaisi kaikki juhla- ja teemapäivien järjestelyt ja yhteistoimin. Ja sitten tämä oikeastaan keskusteltiin äsken ja toi. Ja tämä allekirjoitetaan ensi perjantaina. Ja sitten ensi syksynä pidetään tällainen seminaari, jossa katsotaan ja kukin yritys katsoo, mitä se tekee vuosina 2020-2021. Ja sitten näytän teille, miten paljon yhdistyksiä me on saatu tähän mukaan. Ja tuolta ylhäältä, niin nämä ovat lupautuneet mukaan ensi perjantaina. Ja näitä on yli 40 kolmannen sektorin yhdistystä. Tai sitten jos mennään ihan tuonne loppuun, niin Pertin esimerkiksi siivapyörämiehet, niin ei ole yhdistys, vaan ne on tällaisia... Se on yhdistys, se on ry. Onko se ry? No niin, sitten korjaan sen. Mutta toiminnan tarkastaja tiedät tämän ihan tarkkaan. No hyvä, olet hyvin tarkistanut. Niin sitten on tämmöisiä erinäköisiä yhteisöjä. Ja sitten meillä on niinku tarkoitus... Näytän vielä tämänkin, jos teille nyt sen verran sopii, niin sitten voidaan keskustella niin, tuosta. No, mitä se tarkoittaa nyt sitten? Niin me on tällä työryhmällä, Kalervo ja Jarmo Helttula ja minä ja sitten niin Liedon museon rouvat. Niin, ja Pertti on ollut mukana, niin kuin se on toiminnantarkastajakin tässä. Niin ensinnäkin tässä katsotaan, mitä juhlapäivinä, mitä tehdään muistomerkeillä, missä niitä on Liedossa. Sitten missä on perinnetiloja, arkistot, sitten niin, mitä meillä on sotatiestä materiaalia, se on tuohon kerätty, sota kotipaikkakunnalla. Niin nyt aloitetaan tästä, että esimerkiksi naisten ja nuorten talkoot ja työ, mitä ne teki sota-aikana, niin yhdistykset keräisi tietoa, seniorit, eläkeläisyhdistykset, urheiluseurat, kotiseutuyhdistykset ja nämä. Ja nämä yhdistykset voi ottaa vaikka, että okei, vuonna 2021 niin partiolaiset selvittää jonkun, haastattelee yhden tai kaksi ihmistä ja selvittää tätä asiaa. Heillä on joku vanha sukulainen, joka muistaa tätä aikaa. Se on tiedonkeruuta. He on tällä tavalla mukana tässä näin. Liedon museo antaa ohjeet, miten se tehdään. Täällä on ihan samalla tavalla kaikki muumitat, mitä voidaan tutkia. Sitten esimerkiksi niin tuolla tulee, mitä oli koulun käynti, tiedonkeru ja haastattelut, nuorisoseurat, eläkeläisjärjestöt. Eläkeläisjärjestöissä on erittäin hyviä haastattelijoitakin. Oppineita ihmisiä, tuntee toisia, voi tehdä haastatteluja. Me annetaan sanelulaitteet käteen. Sitten niin esimerkkinä. Suojelu- ja pelastustoiminta 39-45. Molempien Tarvasia ja Liedon VPK selvittää, mitä silloin tapahtui. Olisi aika mielenkiintoinen tietää. Sitten otetaan vaikka tuosta, tuossa on tuo kulttuuri edellä, kulttuuriperinne, mutta sodan seuraukset, evakot, tiedonkeruu, Karjala-seurat ja maatalousseurat ja maataloustuottajat, niin ne yhdessä tutkisivat tätä asiaa.
Ne pitää yhteiset palaverit ja keräävät tiedot ja toimitetaan Liedon museoon kaikki tieto, mitä saadaan. En tiedä, onko meillä tavoitteena se, että on joskus, että Lieto 3945 semmoinen kirja olemassa vai eikö. Mutta tästä voi ottaa kukin yhdistys, kuinka pienen palasen vaan, 8 vuotta itselleen urakaksi. Vaikka yhtä ihmistä haastattelisi, se riittää meille kauhean hyvin. Tästä tulee niin kuin koko kunnan yhteinen juttu. Ja sitten me tehdään hienot ohjelmat, mitä tapahtuu 2 vuoden aikana, 1 vuoden ohjelma tarkasti. Ja kaikkien näiden yhdistysten sekä tietenkin kaikki muut ihmiset on tervetulleita näille tapahtumiin. Meillä on hienoja tapahtumia, liian paljon tyhjiä tuo ja niissä tapahtumissa aina, niin kuin tänäänkin. Tavoitetaan sitä, että saadaan ihmisiä hienoihin ja arvokkaisiin tilaisuuksiin. Tämä on niin kuin nopeasti kerrottuna, mikä on tämä veteraaniperinnetoimikunta. Ei tarkoita pelkästään sotaveteraaneja, vaan juuri sen ajan sukupolven uhrauksia ja sen ajan perinteitä. Ja ne on ihan yhtä tärkeitä haastatella ihmisiä, jotka muistaa sota-ajalta edes jotakin. Miten mä kävin Tarvasjoella koulua? Pidettiinkö me 1,5 vuotta taukoa vai mikä tämä oli? Ja sitä saisi jollakin tavalla kirjattua. Leena Viskari Liedon museolla sanoi, että kun me saadaan vähän vielä tietoa, niin me palkataan tutkija, joka tekee siitä kunnianosoitus veteraanisukupolvelle, että heidän muistoaan, heidän töitään ja askareitaan, niin sitä historiaa vaalitaan, siirretään. Nyt oli kaikki tässä. Kiitos.